Toimintaani ohjaavat työväenaatteen arvot ja myötätunto. Uskon, että näistä arvoista ja aatteista nousevalla politiikalla voidaan synnyttää tasapainoinen yhteiskunta, jonka jokaisella jäsenellä on sosiaalinen ja taloudellinen turva. Rakennetaan hyvästä työelämästä kestävän kehityksen tulevaisuutta. Kestävän kehityksen periaatteet voidaan muuttaa teollisuuden toimintasuunnitelmiksi ja hankkeiksi, ja näin varmistetaan materiaalien tehokas kiertokulku. Tehdään Suomesta teknologian kärkimaa ilmaston ehdoilla. Edistän elinkeino- ja sosiaalipolitiikkaa, johon sisältyy työpaikkojen suojelu, ammatillinen koulutus, työmahdollisuuksia ja edullinen lasten päivähoito. Suomessa pitää tulevaisuudessakin kehittyä mestareita, eikä pelkästään kisällejä. Parannetaan työväen asemaa, eikä anneta rahan vallata politiikkaa. Pyyhitään kikyllä lattiaa ja rakennetaan Suomeen oikeudenmukaiset työmarkkinat. Vahvistetaan julkisten hankintojen asemaa paikallisesti tuotettujen tuotteiden ja palveluiden markkinoille tuojana.